Tässä on nyt hyvä esimerkki taimikosta, kuinka käy, jos lehtipuuvesakkoa ei raivata. Eli lehtipuut, vesakko, pihlajat, lepäät kasvaa huomattavasti paljon nopeammin kuin nämä istutetut kuusentaimet, ja kuusentaimet jää tänne lehtipuuvesakon alle. Tässä kuusentaimessa näkyy hyvin nyt tämä lehtipuuvesakon varjostava vaikutus, eli puun kasvu on hidastunut ja siihen saattaa myös tuon lehtipuuvesakon vaikutuksesta, kun se piiskaa tätä latvaa, niin siihen saattaa tulla jonkinlaisia kasvuhäiriöitä, muotovirheitä ja osa taimista saattaa sen varjostuksen vaikutuksesta jopa kuolla. Nämä kuusentaimet on istutettu tähän 8 vuotta sitten ja tässä olisi kyllä pitänyt tämä lehtipuuvesakko poistaa jo pari vuotta sitten. Kokonaisuutena tämä voi johtaa siihen, että puuston kiertoaikana saatavat hakkuutulot ovat tuhansia euroja pienemmät kuin silloin, jos taimikko olisi hoidettu ajallaan. Tätä taimikkoa ei kuitenkaan vielä ole menetetty, eli ensi kesänä tänne raivaussahan kanssa ja kaikki nämä lehtipuut tästä taimikosta pois, jotta tämä kuusi saa valoa ja kasvutilaa. Tähän ei kannata lehtipuuta jättää lainkaan, koska tämä kuusen taimikko on tässä kuitenkin riittävän tiheä ja tässä on kasvatuskelpoisia taimia vallan riittävästi. Ennen taimikonhoitotyön aloitusta kannattaa vielä selvittää, onko tälle kohteelle mahdollisuus saada Kemera-tukea. Mutta Kemera-tuen ehdoilla ei metsänhoitotöitä kannata tehdä, vaan taimikonhoitotöihin tulee ryhtyä joka tapauksessa.